Joo, hiljennytään vielä rukoukseen. Pyhä Isä, kiitos sinun pyhän poikasi ja kallista sovintoverestä. Kiitos pyhän hengen lahjasta ja kiitos omasta sanastasi, jossa paljastat meille, millainen sinä olet. Herra, kun käymme tutkimaan sinun sanastasi ilmestyskirjaa ja tiedämme, miten monenlaista tulkintaa sille kirjalle on annettu, niin pyydän sitä, että sinä voisit odottaa meitä näkemään, mikä siellä on se sinun suuri sanomasi meitä varten. Niin Herra, tätä pyydämme sinun nimessäsi. Aamen. Ilmestys, Johanneksen ilmestyskirja on nyt sitten kolmena raamattun niin aiheena. Ilmestyskirjahan on semmoinen, että tosiaan siitä on sitten esitetty, jos minkälaisia tulkintoja. Olen tässä viimeisen vuoden aikana lukenut 6 eri suomenkielistä kirjaa ilmestyskirjasta, ja kaikki nämä esittää ihan erilaiset tulkinnat, että ymmärrän hyvin, että ilmestyskirja on jäänyt ikävällä tavalla syrjään suomalaisesta luterilaisesta kristillisyydestä. Onneksi nyt viime aikoina, kun Jeesuksen paluu näyttää lähenevän kovaa vauhtia, ilmestyskirjaan on kyllä sitten tartuttu. Uusia selitysteoksia on tulossa. Esimerkiksi Pirkko Valkama on tällä hetkellä kirjoittamassa ilmestyskirjan selityskirjaa, ja odotan, että sieltä tulisi sitten se lopullinen sana. Tätä alkukirkko luki ilmestyskirjaa 200-luvulle asti yhdessä evankeliumien kanssa huomattavasti enemmän kuin esimerkiksi Paavalin kirjeitä. Ja kiistat sen tulkinnasta alkoivat itse asiassa vasta sen jälkeen. Eri tulkintatyypit, ja niitä voisi luetella tässä semmoinen kuin idealistien tulkinta, hengellisvertauskuvallinen tulkinta, historiallis-profeetallinen tulkinta, preterestis- ja aikahistoriallinen tulkinta, ja sitten tämä eskatologinen, eli lopunajan tulkinta. Jos haluatte tietää, mitä nämä eri tulkinnat sisältää, niin hankkikaa Jumalan kansan raamattu siellä Uudessa Aarnivaara. Lyhyesti nämä määrittelee. Mutta henkilökohtaisesti lähden siitä, että tämä ilmestyskirja on tarkoitettu meidän ajallemme erityisellä tavalla, koska me lähestymme Jeesuksen paluuta kovaa vauhtia. Jos luette niin sanottuja synoptisia evankeliumit, eli Matteusta, Markusta ja Luukasta, niin se on kaikissa lopunajan opetusta Jeesukselta. Mutta Johanneksen evankeliumista se puuttuu. Ja Johannes sitten joskus vuoden 90 tienoilla sitten sai siellä Patmoksessa ollessaan vankeudessa, Patmoksen saarella sai nämä näyt, jotka sitten täydentää Johanneksen evankeliumia antaen sille sen lopun ajallisen täydennyksen. Kun katson noiden eri kirjojen nimiä, niin ehkä tuo Erkki Rannan kirja, jonka nimenä on Karitsa ja leijona, kuvaa ehkä parhaiten ilmestyskirjaa. Karitsa, nimenomaan teurastettu karitsa, joka viittaa hänen verensä vuodattamiseen, niin tämä sana Jeesuksesta, vapahtajastamme,
esiintyy tämä verenvuodattamisidean ajatuksen kanssa 35 kertaa ilmestyskirjassa. Kun siellä on 22 lukua, niin se on hämmästyttävä määrä. Tämä Daavidin leijona sitten tulee siellä myöskin vastaan toki. Ilmestyskirja alkaa tämmöisellä sanalla kuin Jeesuksen Kristuksen ilmestys. Se on apokalypsis, tämä kreikan kielen sana, joka voitaisiin kääntää myöskin salaisuuden paljastaminen. Ilmestyskirja ei kovin hyvin pääse ymmärtämään, ellei tunne aika hyvin vanhaa testamenttia. Ja se on Hesekielin, erityisesti Danielin kirja täytyisi lukea. Danielin kirjan 12. luvun jae 9 kuuluu näin. Kun sinä Danieli ensin kysyy tältä näyn antaneelta, pellavapukuiselta mieheltä, että herrani, miten kaikki tämä päättyy? Niin hän vastasi, mene Daniel, sillä ne sanat pysyvät lukittuina ja sinetöitynä lopun aikaan asti. Monia puhdistetaan, kirkastetaan ja koetellaan. Mutta jumalattomat pysyvät jumalattomina, eikä kukaan jumalaton ymmärrä tätä, viisaat taas ymmärtävät. Siitä ajasta, jolloin jokapäiväinen uhri poistetaan ja hävityksen kauhistus on oleva 1290 päivää, autua se, joka odottaa ja saavuttaa 1335 päivää. Mutta sinä, mene kunnes loppu tulee, lepää ja nouse osaasi päivien lopussa. Ja kun täällä sanotaan, että nämä sanat pysyvät lukittuina lopun aikaan asti, niin milloin se lopun aika alkoi? Raamattuhan kertoo ihan selkeästi, lopun aika alkoi helluntaipäivänä. Helluntaipäivästä Jeesuksen toiseen tulemiseen on lopun aika. Ja nyt ilmestyskirja on itse asiassa tämän Herran Danielille antaman lupauksen vastaus. Sanat pysyvät lukittuina ja sinetöinä lopun aikaan asti. Ilmestyskirjassa nyt se avataan sitten. Ilmestyskirja, kun sanotaan, että hän on Jeesuksen Kristuksen ilmestys, niin ilmestyskirjassa ei ole tärkeää se, mitä sinne on kirjoitettu, vaan kuka siinä puhuu. Kuka on tärkeämpi kysymys kuin mikä. Ja siksi ilmestyskirjan heti ensimmäinen luku kuvaa meille tämän karitsan ja leijonan, Juudan leijonan, Jeesuksen Kristuksen. Kääntyessäni katsomaan, mikä ääni minulle puhui, kirjoittaa siis Johannes, minä näin seitsemän kultajalkaista lamppua. Lampujen keskellä näin ihmisen pojan muotoisen, pitkäliepeiseen viittaan puetun ja rinnan kohdalta kultaisella vyödellä vyötetyn. Hänen päänsä ja hiuksensa olivat valkoiset kuin valkoinen villa, kuin lumi, ja hänen silmänsä olivat kuin tulen liekit. Hänen jalkansa olivat kuin ahjossa hehkuva, välkehtivä vaski, ja hänen äänensä oli kuin paljojen vesien pauhu. Hänellä oli oikeassa kädessään seitsemän tähteä, hänen suustaan lähti kaksiteräinen terävä miekka, ja hänen kasvonsa olivat kuin aurinko sen paistaessa täydellä terältä. Hänen nähdessäni minä vaivuin hänen jalkojensa juurelle kuin kuollut. Hän pani oikean kätensä päälleni ja sanoi, älä pelkää, minä olen ensimmäinen ja viimeinen, minä elän, minä olin kuollut,
mutta elän aine ja iäti, ja minulla on kuoleman ja tuonelan avaimet. Kirjoita siis, mitä olet nähnyt, mitä nyt on ja mitä tämän jälkeen on tapahtuva. Niiden 7 tähden salaisuus, jotka näit minun oikeassa kädessäni, ja niiden 7 kultalampun salaisuus on tämä. 7 tähteä ovat 7 seurakunnan enkelit, ja 7 lamppua ovat 7 seurakuntaa. Eli heti ensimmäinen luku kertoo sen varsinaisen asian. Meillä on tällainen karitsa ja tällainen leijona. Hänen ilmestyksensä, jonka sitten ensimmäinen jatkuu, jonka Jumala antoi hänelle näyttääkseen palvelijoilleen, mitä pian on tapahtuva. Hän antoi sen tiedoksi palvelijalleen Johannekselle lähettämänsä enkelin välityksellä. Hän esittää siinä Jumalan sanan ja Jeesuksen Kristuksen todistuksen, kaiken näkemänsä. Autua se, joka tämän profetian sanat lukee, ja autuaita ne, jotka sen kuulevat ja ottavat vaarin siihen kirjoitetusta, sillä aika on lähellä. Ja sitten Johannes näille 7 Aasian seurakunnalle aloittaa sen sanoilla. Niin, millä sanoilla te ajattelisitte, että Johannes aloittaa tämän lopun ajan suuren asioiden loppuun asti käsittelemisen kirjan? Minkälaisilla sanoilla? Armo teille ja rauha häneltä. Ja sitten hän luettelee keneltä häneltä, siis pyhältä kolminaisuudelta. Häneltä, joka on, joka oli, joka on tuleva, sekä niiltä 7 hengeltä, jotka ovat hänen valtaistumansa edessä, ja Jeesukselta, Kristukselta, uskolliselta todistajalta, joka on kuolleista nousseiden esikoinen, maan kuningasten hallitsija. Hän rakastaa meitä ja on päästänyt meidät synneistämme verellään, tehden meidät valtakunnaksi ja papeiksi Jumalalleen ja Isälleen, hänelle kunnia ja voima aine ja iäti. Aamen. Armo ja rauha. Ja miten tämä ilmestyskirja sitten loppuu? Muistaako joku, mikä on Raamatun viimeinen sana? Miten se mahtaa mennä? Herran Jeesuksen armo olkoon kaikkien kanssa. Aamen. Eli tämä ilmestyskirja on suunnattoman Jumalan armon ja rauhan sanoma. Monet sitä lukee kauhun vallassa, että nyt tulee 3. maailmansota ja näin poispäin, niin tuleekin. Ihan varmasti tulee. Mutta tämä viesti, ilmestyskirjan viesti on armo pyhältä kolminaisuudelta meille annettu. No, ilmestyskirja ei nyt ole ihan helpoimmin ymmärrettäviä kirjoja. Monet sen profetioiden yksityiskohdat avautuvat vasta niille, jotka joutuvat näkemään niiden toteutumisen. Mutta juuri silloin he saavat suuren lohdutuksen siitä tiedosta ja varmuudesta, että Kristus itse on avannut taivaallisen sinetin ja on nyt viemässä omansa ahdistuksen läpi iankaikkisien voittajien valtakuntaan. Siis ilmestyskirjan rakennehan on hyvin selkeä, että siellä ensin näytetään, mitä taivaassa tapahtuu, sitten mitä maan päällä tapahtuu sen seurauksena. Sitten taas katsotaan, mitä taivaassa tapahtuu ja sitten mitä maan päällä tapahtuu sen seurauksena. Ja kun me ollaan siellä 3. maailmansodan atomipommien ja muiden tippuessa siellä keskellä, niin nyt Herra näköhän avasi sen tämän sinetin.
Maailmahan ei näe mitään tulevaisuutta tänään siellä, mutta me näemme, koska ilmestyskirja kertoo sen, että mitään tämän historian loppuun viemisessä ei tapahdu muuta kuin karitsan, pyhän kolminaisuuden tahdon mukaisesti. Ja sen päämäärä on ihan selvä. Meidät tullaan vapauttamaan lopullisesti synnin, kuoleman ja perkeleen vallasta. Tämä on voiton sanoma. No, jos katsotaan vielä se, että tämä tärkein asia tässä on kuka puhuu. Niin Jeesuksen tuosta olemuksesta on yhden mielenkiintoisen yksityiskohdan vuosta todeta, että minkäs värinen oli Jeesuksen tukka? Niin, hohtava valkoinen. Ja minkäs värinen Jeesuksen tukka oli silloin, kun hän oli maan päällä julkisessa toiminnassa? Joo, musta. Siis aivan musta. Mikä aiheutti sen, että hänen tukkansa oli täysin valkoinen? Tehän tiedätte, että kun ihminen joutuu käsittämättömän voimakkaaseen stressiin ja ahdistukseen, tunnin parin sisällä voi koko tukka muuttua valkoiseksi. Mä oon ymmärtänyt näin, että siellä Golgatan ristillä hänen tukkansa, musta tukka muuttui valkeaksi. Ja Kleopakselle ja kumppaneilla oli vähän hankaluuksia tunnistaa häntä muun muassa siitä syystä. No, saatte jättää tämän tulkinnan omaan arvoonsa, mutta ratkaiseva on se, että jos sinulla on harmaantuma tai valkeaksi tuleva tukka, niin se tietää, että sä oot aika paljon lähestymässä taivasta. Se on syytä pitää mielessä. Mutta kun sitten esimerkiksi me, no niin, jopas nyt. Anteeksi nyt, kun mä oon tällaisessa Ruotsissa, että en nyt voi vastata. Ole joo, mä en nyt voi vastata sulle, kun mä oon täällä Ruotsissa. No, kiitos, kiitos. No, hei hei. Se oli isosisko, joka toivotti hyvää syntymäpäivää, mutta täytyy panna tää äänettömälle, te olitte varmasti aivan uteliaisuudesta, mitähän sieltä tärkeää tuli. Sellaista se nyt oli. Joo, se Jeesus, kun se kirjoittaa näitä, tai hän kertoo tässä ensimmäisen luvun jakeessa 19, mitä tämä ilmestyskirja sisältää. Hän kirjoittaa siellä jakeessa 19 näin. Kirjoita siis, mitä olet nähnyt, mitä nyt on ja mitä tämän jälkeen on tapahtuva. Siis mitä olet nähnyt. No, ehkä tässä olisi voinut todeta myöskin, että kenet olet nähnyt. Kirjoita, millainen minä olen. Ja sitten kirjoita, mitä nyt on. Ja kirjoita, että se, että minä todellakin tunnen ja tiedän täsmälleen, mitä teidän seurakunnissa tapahtuu. Minä tiedän, sinun tekosi toistuu sitten toisessa ja kolmannessa luvussa moneen kertaan. Mitä nyt on? Se on sitä, että Herra on oman seurakuntansa kanssa täällä. Se on se, mitä nyt on, se suuri sanoma, joka sitten kertoo, minkälaisessa tilassa tämä seurakunta milloinkin on. Efesossa oli ollut 40 vuotta aikaisemmin suuri herätys. Kuulostaa kansanlähetykseltä. Ja nyt, minkälaisessa tilassa oltiin? Joo, kyllä, sä oot, mä tiedän, että sä oot, sulla on, sä teet lojasti töitä, on vaivannäköä ja kärsivällisyyttä, että sä et siedä noita pahoja ihmisiä, sä oot koetellut noita valheapostoleita ja näin pois. Tämä sopii niin hyvin kansanlähetykselle, kun olla voi.
Ja kärsivällisyyttä sulta löytyy myös, mutta sä oot hylännyt ensimmäisen rakkauden. Mm. Eli seurakunta 40 vuodessa voi herätykseen keskeltä joutua tähän tilaan. Ja nyt tämä Herra, joka sen herätykseen keskellä synnytti sen seurakunnan, oli edelleen kiinnostunut tästä seurakunnasta ja halusi sille jotakin hyvin ratkaisevaa. Ja siksi se on sitä, mikä on nyt. Ja mutta sitten on tämä kolmas, mitä tämän jälkeen on tapahtuva. Ja se viittaa sitten koko neljännes luvusta eteenpäin. Mutta esimerkiksi täällä toisessa ja kolmannessa luvussa, niin jokaisessa näissä kirjeessä Jeesus toistaa, kuka puhuu. Näin sanoo hän, jolla on 7 tähteä oikeassa kädessä, joka käyskentelee 7 kultaisen lampun keskellä, käyskentelee oman seurakuntansa keskellä kaiken aikaa. Näin sanoo ensimmäinen ja viimeinen, joka kuoli ja nousi kuolleista. Meillä on ylösnoussut Herra. Näin sanoo hän, jolla on 2-teräinen terävä miekka. Lain ja evankeliumin miekka. Näin sanoo Jumalan poika, jonka silmät ovat kuin tulen liekit ja jalat kuin välkehtivä vaski. Näin sanoo hän, jolla on Jumalan 7 henkeä ja ne 7 tähteä. Näin sanoo aamen, uskollinen ja luotettava todistaja, Jumalan luomakunnan alku. Aamen, muuten ei ole vain, rukous loppuu tähän piste, tai sitten, että totisesti niin se on, niinhän meille se opetetaan ihan katkismuksessakin, mutta aamen on myöskin Jeesuksen nimi, hänen oma nimensä. Kun me rukoilemme esimerkiksi Isän meidän, niin lopussa me sanomme sen aamen. Ja mitä se tarkoittaa? Se tarkoittaa sitä, että Isä, pyhitä oma nimesi. Minä en kykene sitä mitenkään pyhittämään, eli sinä vaikuta sitä, että minusta tulee, minä pyhitän sen, että me pyhitämme sen, että sinun valtakuntasi tulee ja sinun tahtosi tapahtuu ja kaikki meidän tarpeemme täytetään. Se ei onnistu ollenkaan ilman sinua. Ja sitten kun sanotaan aamen. No niin, Herra, mä kerroin, että mä en kykene. Se on nyt niin kuin sun asias ruveta hommiin. Aamen. Ja sinä hoidat tästä eteenpäin. Se on Jeesuksen eräs nimi. Eli ilmestyskirja on suunnattoman ihana kirja siitä, minkälainen on meidän Herramme. Ja hänet kuvataan sitten monella eri nimellä täällä kirjan sisällä. 1.5. Uskollinen todistaja. Hän on uskollinen oman Golgatalla vuodattamalle verellensä. 1.13. Ihmisen poika. Toistuu sitten 14.14. Ihmisen poika, ollaan terävä sirppi. A ja O, alku ja loppu. Ja se, nämä ilmaisut käytetään sekä Isästä että Jeesuksesta kolmeen otteeseen. 2.18. Jumalan poika, 3.7. pyhä ja tosi, 3.14. aamen. Leijona Juudan heimosta, Daavidin juurivesa 5.5, karitsa ikään kuin teurastettu 5.6, pyhän kolminaisuuden sisällä 5.1 ja 6, ja valtaistuimella istuva karitsa ja 7 henkeä. Tämä 7 on semmoinen täydellisyyden luku, joka toistuu jatkuvasti. Siellä on 7 sinettiä, 7 basuuna ja 7 vihamalia, ja niiden välissä on sitten 7 näyn selittävä osio ja 7 seurakunta. Tämä 7 on se, joka toistuu ilmestyskirjassa jatkuvasti. Mitä tarkoittaa, että Jeesuksessa on 7, Jeesuksella on 7 henkeä? No sitä on yleensä tulkittu Jesaja 11.2 mukaan,
jossa sanotaan näin, että Iisain kannosta nousee verso ja vesa puhkeaa sen juurista. Hänen päällään lepää Herran henki, viisauden ja ymmärryksen henki, taidon ja voiman henki, tiedon ja Herran pelon henki. Siinä on 7 ominaisuutta tälle yhdelle pyhälle hengelle. Eli hän on 7-kertainen täydellinen pyhä henki. Ja hän on karitsan yllä. 11.15. Iankaikkinen kuningas, voideltu. Herrojen Herra, kuningasten kuningas. 17.14.19.16. Uskollinen ja totuudellinen, 19.11-13. Jumalan sana, 19.13. Tuomari, 20.11-12. Kirkas aamutähti, 22.16. Eli koko ilmestyskirja avaa meille, minkälainen on tuo ihmeellinen vapahtaja. Ja kun luette Raamattua, niin muistan siitä, että Raamattu ei ole kirja sinusta. Se on kyllä kirja sinulle, mutta Raamattu on kirja Jumalasta, pyhästä kolminaisuudesta ja sinua varten. Eli jos luet Raamattua ja etit, että mitä tässä on minulle, niin sä luet sitä väärin. Raamattu kyllä saa niinkin lukea, jos Raamattuhan on, niin kuin Paavali toteaa siellä 1 Korintolaiset 13, se on ei peili, vaan kuvastin. Miksi mä sanon, että ei peili? Miten kuvastin ja peili eroavat toisistaan? Aivan. Eli siinä näkyy hiukan epämääräisemmin kuin peilistä. Ja Paavalihan toteaa, että me katselemme vielä kuin kuvastimesta, ja niin, että se on vielä vähän epäselvää. Eli jos sä panet tämän kuvastimen näin, niin kyllä sä näet oman syntisyytesi. Jos sä suuntaat sen tuonne yhteiskuntaan, näet, että kyllä se on aika pimeätä. Ja jos sen kääntää tuohon papin planttuun, niin yllätys, yllätys. Sehän on, huomaatteko, silloin on valkeat vaatteet päällä. Hän on Kristuksen vanhurskauden vaate päällä. Eli jos me katsellessamme uskonveliä ja sisaria, jotka saattavat olla siis ajoittain aika hankalia. Ja me huomaamme, että heillä kuitenkin on tuo Kristuksen lahja vanhurskauden vaate päällä, niin se niin kuin merkisi, että jollakin tavalla se meidän tapamme nähdä heitä ehkä siinä sitten muuttuu. Mutta mikään näistä lukutavoista ei ole se, mitä varten Raamattu on ensisijaisesti kirjoitettu. Se on ensisijaisesti tarkoitettu asettamaan tämmöiseen asentoon niin, että Kristuksen kasvot heijastuvat. Aloita Raamatun lukemien aina kysymällä, Herra, minkälainen sinä olet tämän päivän sanan kohdan perusteella? Näytä omat kasvossa. Eli ilmestyskirja avaa meille nimenomaan Kristuksen siellä isän oikealla puolella istuvana, mutta meidän tähtemme verensä vuodattaneena, sinä Herrana ja kuningasten kuninkaana, joka on lopulta polkeva kaikki vihollisensa jalkojensa alle. No kolmanneksi ilmestyskirja on kirja taivaasta ja siitä tiestä, miten historiaa johdetaan tähän päätökseen taivaalliseen valtakuntaan. Siellähän toistuu tämmöinen sana kuin minä tulen pian. Tai mitä on pian tapahtuva tai aika on lähellä. Mitä on pian tapahtuva toistuu 7 kertaa, aika on lähellä 5 kertaa.
Eli siinä on kysymys siitä, että Jeesus Kristus saa viedä historian lopulliseen päätökseensä. Ja hän saa sen tehdä juuri siitä syystä, että hän tuli tänne maan päälle ja sovitti ihmiskunnan kaikki synnit. No, neljänneksi ilmestyskirja on siis viesti seitsemälle seurakunnalle rohkaisuksi. Ja nyt noissa seurakunnalle lähetetyissä viesteissä tämä rohkaisu tulee ensinnäkin sillä tavalla, että ne kertovat, minkälainen suhde Jeesuksella, Kristuksella on omaan seurakuntaansa. Hän on rakkaus, hän rakastaa, 1.5. Hän on verellään sen ostanut omaksi, 1.5 ja 5.10. Hän on tehnyt meidät kuningaskunnaksi ja papeiksi ja hallitsijoiksi, 1.6.5.11. Hän vie kansansa taivaaseen, paimentaa ja vie elämänveden lähteelle, 7.14.17. Karitsan veri on hänen omiensa voiton syy, 12.11. Hän kostaa omiensa saaman vääryyden, 18.20. Kristus ottaa morsiammensa taivaallisiin häihin ja hänet puetaan pelastettujen vanhurskauden pukuun, 19.7-8. Hän tekee pyhänsä kansahallitsijoikseen, 24. Hän asuu omiensa kanssa ikuisesti, 21.3. Seurakunta saa katsella iäti Herran kasvoja, 22.3-4. Toiseksi, Kristuksella on suhde seurakuntaansa tänään, tuon toisen ja kolmannen luvun kirjeiden mukaisesti, kun hän käskentelee seurakunnan keskellä, pitää käsissään seurakunnan johtajia, näkee täydellisesti tilanteemme, antaa arvostusta asioista, joissa näkyy rakkautemme häneen. Nuhtelee ja varoittaa synnistä, vaatii meitä tekemään parannuksen siitä, minkä hän näkee seurakunnan elämässä pielessä olevaksi. Hän vaatii meitä kuuntelemaan Pyhän Hengen puhetta. Tämä toistuu siellä joka kirjeen lopussa. Ja sitten lupaa voittajille ihmeellisen osan taivaassa. Ja mä nyt ihan haluan tämän ihmeellisen osan täältä poimia. Sen, joka voittaa, minä annan syödä elämän puusta, joka on Jumalan paratiisissa. Eli siis voittaja pääsee osalliseksi Jumalan ikuisesta elämästä. Se oli 2.7. 2.11. Sitä, joka voittaa, ei toinen kuolema vahingoita. Ei ole mitään kadotustuomiota hänelle. 2.17. Minä annan voittajalle salattua mannaa ja valkoisen kiven ja siihen kiveen kirjoitetun uuden nimen, jota ei tunne kukaan muu kuin sen saaja. Eli me saamme meidän kaikki tarpeemme hän täyttää. Hän antaa meille ainutlaatuisen persoonallisuuden myöskin taivaassa, sellaisen, jota ei ole kenelläkään muulla. Sitten 26-28. Sille, joka voittaa ja loppuun asti suorittaa minun antamiani tehtäviä, minä annan vallan hallita kansoja. Hän kaitsee niitä rautaisella sauvalla, särkee niitä kuin saviastioita. Sen vallan minäkin olen saanut isältäni ja minä annan hänelle koin tähden. Eli hän saa siis tehtävän kirkkauden valtakunnassa. Ei enää hallita ja varilla maata pelkästään, vaan nyt vallita myöskin kansoja.
Ja 3:5, joka voittaa, hänet näin puetaan valkeisiin vaatteisiin, enkä minä pyyhi pois hänen nimeään elämän kirjasta, vaan tunnustan hänen nimensä isäni edessä ja hänen enkeliensä edessä. Eli hänen vanhurskautensa vaate on samanlainen kirkkauden ylösnousemusruumis kuin Jeesuksella. Jeesus esittelee hänet isälle ja enkelien joukolle omanaan oman morsiasseurakuntansa jäsenenä. 3:12. Minä teen voittajasta pylvään Jumalani temppeliin, eikä hän koskaan enää lähde sieltä ulos. Minä kirjoitan häneen Jumalani nimen ja Jumalani kaupungin nimen, uuden Jerusalemin, joka laskeutuu alas taivaasta Jumalan luota ja on oman uuden nimeni. Eli hänen ikuinen asuntonsa on Herran luona ja hänen olemuksensa on täydellisessä sopusoinnussa uuden olemassaolon ja Jumalan pyhyyden kanssa. Tässä on muuten mielenkiintoinen ilmaisu, joka tulee siellä ilmestyskirjan lopussa hyvin kirkkaasti esiin, että se uusi maa ja uusi taivas, me ei niin kuin mennä sinne ylös kivuta, vaan se tulee alas, laskeutuu meidän tykö. Jumala tuli alas omassa pojassansa ja tämä uusi Jerusalem ja uusi Jumalan kaupunki laskeutuu myöskin alas meidän luoksemme. Tällainen on hänen suhteensa meihin. Ja 3:21, minä annan voittajan istua kanssani valtaistuimellani, kuten minäkin olen voittanut ja istunut isäni kanssa hänen valtaistuimellaan. Te muistatte, miten Jaakob ja Johannes herättivät semmoista pahaa verta muissa opetuslapsissa, kun he keittiön kautta, eli äitinsä välityksellä esittivät Jeesukselle pyynnön, että eikö me saataisiin nyt istua sinun valtaistumessa oikealla ja vasemmalla puolella. Oli kovasti siitä närkästyksessä, mutta Jeesus ei missään vaiheessa kiistänyt sitä, että eivätkö he pääsisi, mutta vaan kertoi, että kuka on siellä oikealla tai vasemmalla puolella, jos sen ei ole nyt heidän tai hänkään päätettävä, se on isän päätettävä. Mutta kyllä, sä pääset samalle valtaistuimelle isän ja pojan kanssa. Kuinka mä itse haluaa päästä oikein kunnon valtaistuimelle? Tällainen meille on luvattuna taivaassa. Sitten viides, niin kuin huomaatte, niin käsittelen näitä ilmestyskirjan piirteitä tässä enemmän kuin, että menisin yksityiskohtiin, sillä 3 raamattotuntia nyt ei anna siihen riittävästi aikaa. Se vaatisi tuommoinen 20 ja 50 tuntia käydä kaikki yksityiskohdat lävitse. Viidenneksi, muistatte Matteuksen evankeliumissa, kun Jeesus määritteli, mikä on kristitty, niin hän käytti tällaista ilmaisua, autuaita ovat. Ja nyt tämä sana autuas on käännetty kai uudessa käännöksessä onnellinen sanalla. Mutta siinä on se olennainen ero, että tämä autuus ja onni, se ei tarkoita sitä, että miten autuaana ja onnellisena me kokisemme olevamme nyt. Sillä Jeesus puhuu siitä, että se on murheelliset ja niitä, joilla on kaikenlaisia vaikeuksia ja ahdistuksia, ja ne ovat autuaita. Siis autuas tarkoittaa sitä, minkälaisena Jumala meidät näkee. Jumalan silmillä katsona sä oot autuas, vaikka se olisi minkälaisessa turbulenssissa sun sisäinen tilasi nyt tällä hetkellä. Ja se perustuu Kristuksen lahjavanhurskauteen. Mutta sitten lahjavanhurskaudesta lähtee liikkeelle sitten pyhitys. Ja nyt ilmestyskirjan nämä autuaaksi julistukset, niitä on 7 kappaletta jälleen.
niin ne liittyy enemmän tähän pyhitykseen. 1.3. Autua se, joka lukee, ja autuaita ne, jotka kuulevat tämän profetian sanat ja ottavat varteen sen, mitä siihen on kirjoitettu, sillä aika on lähellä. Eli sä olet autuas, jos sä luet ilmestyskirjaa ja otat sen vastaan. Ja olet kuulijainen myöskin sille, mitä siinä on kirjoitettu. No, se tarkoittaa sitä, että sä huolehdit siitä, että sä saat voiton. Sun pitää päästä voittajaksi. No, miten voittajaksi voidaan päästä? Ilmestyskirja kertoo sen, että saavuttivat voiton Kristuksen veren kautta. Elämä Jeesuksen veren puhdistuksessa on sen autuuden ja sen voiton varsinainen syy, jotka sitten myöskin kärsivällisesti kulkevat lävitse ja Herran seurassa. Toinen autuaaksi ylistys on 13.13. Ja minä kuulin äänen taivaasta sanovan kirjoita, autuaita ne kuolleet, jotka tästä edes kuolevat Herrassa. Totisesti sanoo henki, he saavat levätä vaivoistaan, sillä heidän tekonsa seuraavat heitä. Onko teillä kellään sellaisia rakkaita omaisia, jotka on Kristuksessa saaneet kuolla? On, näköjään. Ne on autuaita. Ja siksi pyhän päivänä tämä autuaiden teksti yleensä luetaan. 16.15. Minä tulen kuin varas. Autua se, joka valvoo ja pitää huolen vaatteistaan, ettei kulkisi alastomana eikä hänen häpeänsä nähtäisi. Eli tässä on se puhdistautuminen Jeesuksen veressä. Seuraava autuas julistus 19.9. Enkeli sanoi minulle, kirjoita autuaita ne, jotka on kutsuttu karitsan hääaterialle. Vielä hän sanoi minulle, nämä ovat tosia Jumalan sanoja. Autuaita ja pyhiä ovat ne, joilla on osa ensimmäisessä ylösnousemuksessa. Heihin ei toisella kuolemalla ole valtaa, vaan he ovat Jumalan ja Kristuksen pappeja ja hallitsevat hänen kanssaan 1000 vuotta. Tämä liittyy siihen 1000-vuotiseen valtakuntaan, joka siellä 20. luvussa sitten tulee esiin. Me päästään ensimmäiseen ylösnousemukseen. On siis 2 ylösnousemusta. Vanhuskasten ylösnousemus ja 1000-vuotisen valtakunnan jälkeen yleinen ylösnousemus. Jos luette Raamattua niin kuin se on kirjoitettu, niin väkisin tullaan tähän lopputulokseen. Vaikka on paljon niitä, jotka opettaa jotakin aivan muuta tästä 1000-vuotisen valtakunnasta. Sitten 22.7. Minä tulen pian, autua se, joka ottaa varteen tämän kirjan profetian sanasta. Eli siis suuntautuu siihen suuntaan, mihinkä tämä profetia meitä vie. Ja 22.14. Autuaita ne, jotka pesevät vaatteensa, että heillä olisi oikeus elämän puuhun ja että he pääsivät porteista sisälle kaupunkiin. Eli siis tämä vaatteiden pesu. Golgata verellä syntien anteeksi antamuksessa jatkuvasti eläminen, se on tässä näiden autuaiden julistuksessa toistumalla toistu. Sitten 6. piirre tästä kirjasta. Se on täynnä taivaan kuvausta. No, joku vai sanoi, että eikö se ole 2-3 sivua siellä lopussa, niin siinä on koko autua, että on taivaan kuvaus. Ja Raamatussahan ei muuten paljon taivasta kuvata, vai onko näin? Mikä tekee taivaan taivaaksi? Onko taivas semmoinen paikka, että kun mä sinne pääsen, no niin mä menen ensimmäiseksi tervehtimään Jeesusta ja kiitän Golgatan uhrista, että mä pääsin tänne ja sitten kiitän isää siitä rakkaudesta, kun hän on poikansa. Ja sitten
kohteliaasti kumara ja sanoi, että oli kiva, kun pääsin tänne, että nyt mä en enää teitä tarvitsekaan. Näinkö se menee? Ei. Semmoinen taivas, josta puuttuu isä ja poika ja pyhä henki, se on sama kuin helvetti. Taivaan tekee taivaaksi Jeesus. Me saamme kasvoista kasvoihin katsella häntä. Ja nyt siksi taivas on täynnä myöskin ylistystä. Se on Herran ylistyksen valtakunta. Kun te tuutte taivaaseen jonakin päivänä, niin te unohdatte totaalisesti sen, kuinka onnellisia te olette, kun te pääsitte taivaaseen. Arvatkaa minkä vuoksi. Ja kun te suuntaatte katseen Jeesukseen ja näette, miten suunnattoman onnellinen on Jeesus, kun hän sai oman morsiammensa ottaa vastaan ja luovuttaa sen vielä isällensä, niin hänen onnensa katsellessa te unohdatte kokonaan itsenne, ja juuri se on suurinta ja ihmeellisintä onnea. Se on eskaloituvan ylistyksen kirja. Miten ylistys eroaa kiittämisestä? No, kiittäminen on sitä, että me kiittää jostakin palvelusta, tai jonka me olemme saaneet hyväksemme. Meillä on suunnattoman paljon kiitettävää Jeesuksesta ja Jeesuksen teoista. Ylistys on sitä, että me kerromme asianomaiselle, minkälainen hän on hyvyydessänsä. Ja nyt ilmestyskirja on tämmöinen eskaloituvan ylistyksen kirja kuvatessaan taivasta. Katsotaan asian täältä Raamatun puolelta. Luvussa 1 jakeessa 6 tulee tämmöinen ylistys tällä tavalla, että hänelle kunnia ja voima aine ja iäti. Aamen. Siis pyhälle kolminaisuudelle annetaan kunnia ja voima. Ja sitten mennään 4. lukuun ja katsotaan sieltä jaetta 11, niin siellä tulee tämmöinen, että sillä meidän Herramme ja meidän Jumalamme, sinä meidän Herramme ja Jumalalle olet arvollinen saamaan ylistyksen, kunnian ja voiman, sillä sinä olet luonut kaiken, sinun tahdostasi kaikki ovat olemassa ja on luotu. Siis tuli yksi lisää. Alussa oli vaan noita 2, eli kunnia ja voima, ja nyt siellä on ylistys, kunnia ja voima. Sitten kun mennään 5. luvun jakeeseen 13, niin minä kuulin, kuinka kaikki luodut taivaassa, maan päällä, maan alla ja merellä, kaikki mitä niissä on, sanovat valtaistuimella istuvalle ja karitsalle ylistys, kunnia, kirkkaus, valta, aineen jankaksi. Nyt on 4. Ja sitten kun mennään 7. luvun jakeeseen 12, niin siellä se menee näin. Siinä enkelit ja vanhimmat ja 4 olentoa heittäytyvät kasvoille valtaistumen eteen ja kumartaen palvovat Jumala ja sanoen, aamen. Ylistys, kirkkaus, viisaus, kiitos, kunnia ja voima ja väkevyys. Kuinka monta siinä niitä tuli? Aika monta. Eli koko ajan tämä, sen kun vaan eskaloituu tämä ylistys. Eli kun mitä pitemmälle me iankaikkisessa kirkkaudessa saamme olla, niin sitä suuremmaksi kasvaa se ylistyksen pauhu. Ja se kertoo sitä, että me pääsemme yhä syvemmin ja syvemmin maistamaan Herran rakkauden syvyyttä. Nyt sitten, minkälaista asioista siellä ylistetään ja kiitetään? Muutamia, tai sanotaan, että 4 semmoista tärkeitä
asiaa ja luen ne Raamatun kohdat tässä myöskin. Ensinnäkin siellä annetaan ylistys Jumalalle luojana, 4. luku, jakeesta 8 jakeeseen 11. Niillä neljällä olennolla oli kullakin 6 siipeä ja ne olivat päältä ja sisältä täynnä silmiä. Taukoamatta yötä päivään ne sanoivat, pyhä, pyhä, pyhä on Herra Jumala, kaikkivaltias, joka oli, joka on ja joka on tuleva. Aina kun olennot antavat ylistyksen ja kunnian ja kiitoksen hänelle, joka istuu valtaistuimella, joka elää aina ja iankaikkisesti, ne 24 vanhinta heittäytyvät valtaistuimella istuvan eteen ja palvovat häntä, joka elää aina ja ikuisesti, heittävät kruununsa valtaistuimen eteen ja sanovat, sinä, meidän Herramme ja Jumalamme, olet arvollinen saamaan ylistyksen, kunnian ja voiman, sillä sinä olet luonut kaiken. Sinun tahdostasi ne ovat olemassa ja ovat luodut. Eli siellä ylistetään luomisesta. Kuinka moni teistä on täysin tyytyväinen omiin kasvoihinsa, kun minkälaista syntymä sai osaksensa? No mä voin kertoa, että... Kertoa, että kun Jumala sut loi ton näköiseksi, niin yleisnousun ruumiissakin sä todennäköisesti oot ton näköinen. Ehkä siinä 30-vuotiaan muodossa. Tämä on vain minun arvioni siitä syystä, että kun me tullaan Kristuksen kaltaiseksi ja hän oli semmoinen vähän yli 30-vuotias siellä, niin voi olla, että mekin palataan sitten noihin. Noihin ikälukemiin siellä. Mutta se, että hän loi meidät, se on suunnaton rakkauden, armon osoitus. Ja Jeesushan piti sitä luotua ja meidän, esimerkiksi meidän ruumillisuuttamme niin suuressa arvossa, että hän itse otti ihmisen ruumiin ja tuli ihmiseksi tosin ilman syntiä. Hänessä oli myöskin täydellinen jumaluus myöskin ruumiillisessa muodossa, niin kuin kolossalaiskirje kertoo. Mutta että Herra sitten antaa meille sen uuden taivaan ja uuden maan, joka kertoo myöskin hänen suunnattomasta ihmeellisestä luomistahdostansa. Aha, tästä kuule saat kuule palkan taivaassa vielä. Joo, hyvä teki. Sitten siellä annetaan ylistys karitsalle. Se on tämä 5. luku, 8. eteenpäin. Kun hän oli ottanut kirjan ja neljä olentoa ja 20 vanhinta heittäytyvät karitsan eteen. Heillä oli kullakin harppu ja kultainen malja täynnä suitsukkeita pyhien rukouksia. Huomatko, sinun rukouksesi on siellä taivaassa jo, siellä suitsukeastiassa. He laulavat uutta virttä. Sinä olet arvollinen ottamaan kirjakäärön ja havaamaan sen sinetit, sillä sinut on teurastettu ja sinä olet verelläsi ostanut Jumalalle ihmiset kaikista sukukunnista, kielistä, kansakunnista ja kansanheimoista. Sinä olet tehnyt heidät kuningaskunnaksi ja papeiksi meidän Jumalallamme ja he tulevat hallitsemaan maan päällä. Minä näin enkelin ja kuulin monien enkelien äänen valtaistumelta olentojen ja vanhinten ympärillä. Heidän lukunsa oli 10 000 kertaa 10 000 ja 1 000 kertaa 1 000, siis aikamoinen määrä. He sanoivat voimakkaalla äänellä, karitsa, joka on teurastettu, on arvollinen saamaan voiman, rikkauden, viisauden, väkevyyden, kunnian, kirkkauden ja ylistyksen. Ja kaikkien luotujen, jotka ovat taivaassa ja maan päällä ja merellä, ja kaikkien niissä
olevien minä kuulin sanovan hänelle, joka istuu valtaistumelle ja karitsalle, ylistys, kunnia, kirkkaus, valta ja aina ja ihan kaikisesti. Ja ne 4 olentoa sanoivat aamen. Ja vanhimmat ja heittäytyivät kasvolleen ja palvoivat häntä. Sitten 7:9-12. Tämän jälkeen minä näin suuren joukon ihmisiä, joita ei kukaan voinut laskea. Kaikista kansanheimoista, sukukunnista, kansakunnista ja kielistä, jopa ruotsinkieliset. He seisoivat valtaistuimen edessä ja karitsan edessä yllään pitkät valkeat vaatteet ja käsissään palmunoksat. He huusivat voimakkaalla äänellä, pelastus tulee meidän Jumalalta, mikä istuu ja valtaistumalta ja karitsalta. Ja kaikki enkelit seisovat piirissä valtaistuimen vanhinten ja 4 olen ympärille heittäytyjen kasvoille ja valtaistuimen eteen ja palvovat Jumalaa sanoen, aamen, ylistys, kirkkaus, viisaus, kiitos, kunnia, voima ja väkevyys meidän Jumalallemme aina ja iankaikkisesti, aamen. Mutta siellä on myöskin toinen, 2 muuta, tai oikeastaan 3 muuta ylistyksen aiheita, ja aion en tähän lyhyesti käydä lävitse ennen kuin mennään kahveille. Mä tiedän, että kahvihammasti on pahasti siellä kolottaa, mutta siellä ylistetään Jumalan vanhurskaista tuomioista. 11:15-18. Seitsemäs enkeli puhalsi pasunaan ja taivaasta kuului voimakkainta ääniä, jotka sanoivat, maailman kuninkuus on tullut meidän herrallemme ja meidän voidellullemme. Hän on hallitseva aina ja iankaikkisesti. Ja ne 24 vanhinta, jotka istuivat Jumalan edessä valtaistumellaan, heittäytyivät kasvoilleen ja palvoivat Jumalaa sanoen, me kiitämme sinua Herra Jumala, kaikki valtias, joka olet ja joka olit, ja siitä, että olet ottanut käyttöön suuren voimasi ja ryhtynyt hallitsemaan. Kansat ovat vihoissaan, mutta sinun vihasi hetki on tullut. On tullut aika tuomita kuolleet ja maksaa palkka palvelijoillesi, profeetoille ja pyhille, ja sinun nimeäsi pelkääville, pienille ja suurille, ja tuhota ne, jotka tuhoavat maan. Eli siellä ylistetään Jumalan tuomioista, koska ne Jumalan tuomiot tuottavat oikeudenmukaisuuden niille, jotka ovat joutuneet kärsimään vääryyttä omillensa. 15:2-4. Minä näin ikään kuin lasisen meren tulella sekoitetun, ja ne, jotka olivat saaneet voiton pedosta ja sen kuvasta ja sen nimen luvusta seisomassa lasisella merellä, heillä oli Jumalan harput, ja he lauloivat Mooseksen, Jumalan palvelijan, laulua ja karitsan laulua, ja sanoivat, suuret ja ihmeelliset ovat sinun tekosi, Herra Jumala, kaikkivaltias. Vanhurskaat ja totuudelliset ovat sinun tiesi, sinä kansojen kuningas. Kuka ei pelkäisi, Herra, ja ylistäisi sinun nimeäsi, sillä sinä yksin olet pyhä. Kaikki kansat tulevat ja kumartuvat edessäsi palvomaan sinua, sillä sinun vanhurskaat tuomiosi ovat tulleet julki. Ilmestyskirjan tapahtumissa ei lopulta tapahdu muuta kuin Jumalan hyvä vanhurskas tahto, kun hän tuomitsee. Ja minä kuulin vesienkelien sanovan, vanhurskas olet sinä, joka olet ja joka olit, sinä pyhä, kun niin näin tuomitsit. Sillä pyhien ja profeettojen verta he ovat vuodattaneet, ja verta sinä olet antanut heille juotavaksi. Sen he ansaitsevat. Ja minä kuulin alttarin sanovan, totisesti Herra Jumala, kaikkivaltias, oikeat ja vanhurskaat ovat sinun tuomiosi. Ja tuomio, se koituu meidän pelastukseksemme. Sitten siellä ylistetään saatanan saamasta tuomiosta. Ja sitten siellä ylistetään karitsan häistä, ylistetään lopullisesta taivaan ihanuudesta. Mutta palataan noihin sitten kahvin jälkeen. Mutta muistutan teitä, että on hyvä opiskella myöskin vanhaa testamenttia.
sillä taivaassa lauletaan Mooseksen virttä myöskin. No niin, jos me lähdetään kahveelle ja sitten jatketaan tästä.